Hei kaikki posliinikukkien ystävät ja miksei jonkun muunkin köynnöstävän kasvin ystävät. Meillä on tullut DigiGardeniin nyt ihania ja moderneja, klassisen kauniita erinäköisiä kasvitukia. Ja näissä kasvituissa on mun mielestä ihanaa se, että nämä ei tietyllä tavalla vie pois loistoa siltä itse kasvilta. Eli nämä on tällaisia muovisia, kirkkaisia, jotka näyttää vähän niin kuin tämmöiseltä lasiselta sauvoilta olevaa niin kuin muovia, muovitukia. Ja tässä on tämmöinen oikein klassinen hoijatuki, johon mä olen jo mun posliinikukkaa eli hoijaa lähtenyt hieman jo pyörittämään ja nyörittämään. Ja tämä tukihan on siinä mielessä mainio, että se voi työntää tonne multaan ja lähteä kierittämään posliinikukkaa sitten sen ympärille. Sen lisäksi meillä on uutuutena tullut myös tämmöisiä ihania klipsejä. Ja näillähän on tosi ihana varmistaa sitten, että tässä tuessa oleva posliinikukka